Totta kai mulla on paljon hienoja muistoja CH-reissuista, ehkä kuitenkin hienoa, mitä on päässyt näkemään paljon erilaisia kiekkokulttuureja ja paljon eri maiden kiekkofaneja. Todella hienoa ollut päästä niin kuin näkemään sitä meininkiä niissä erilaisissa halleissa, missä ei ole välttämättä muuten tullut päästy katsoa. Tosi hienoa on ollut. Ja ehkä yksi reissu, mikä on ollut kovin mielessä, niin se Brunon reissu, kun myöhästyttiin, että oli kovat lumimyräkät ympäri Eurooppaa. Ja siirrettiin ikään peliäkin mahdollisesti pari tuntia eteenpäin ja mentiin suoraan tyyli jäälämmöille ja pelattiin ihan huikea peli siellä ja voitettiin ja päästiin välijäriihin sitten. Mutta totta kai ehkä itsellä kuitenkin se kirsikkana kakun päällä ja hienoin muisto on totta kai, kun voitettiin CHL-mestaruus Vehjös, vieras kaukalos ja halli täynnä vastustajafaneja, Jyväskylästäkin lentokoneellinen porukka ja osa varmaan tullut omillakin autoin sinne, omiin reissuihin tehnyt. Että saatiin kairattua sieltä voittoja, voitettiin CHL-mestaruus, niin totta kai se on päällimmäisenä ja hienoin muisto.